Mikä meillä on tässä? Tässä on paha peli. Helvetin paha peli. Myös legendaarinen peli, yksi legendaarisimpia kolikkopelejä ikinä. Ainakin jos meikäläiseltä kysytään. Kysytään kaikilta, mutta kysytään vielä Frailta. Onko tämä legendaarinen peli? Se on joltain semmoiselta vuodelta, mitä mä en ole koskaan nähnyt. Niin, teini. No, et onneksi Jonne, mutta teini. Niin, Missile Command, Atari 1980, tehty kylmän sodan pahoina päivinä. Kuvaa hyvin ikävällä tavalla, no se on viihdettä, mutta se on sille pelottavan realistista viihdettä, koska siinä on kuusi kaupunkia, jotka aivan alun perin pohjautuivat, miten nimetkin oli yhdysvaltalaisia suurkaupunkeja. Et jos tosin sattumalta jostain syystä luovuttiin tästä ideasta, että ehkä ei ole hyvä laittaa sinne oikeita kaupunkeja. Mut niin tämä kylmä meininki, sieltä tulee monikärkiohjuksia, lentelee pommikoneita ja ammuskellaan sitten kunnon nukeja taivaalle ja koitetaan puolustaa näitä kaupunkeja. Ja se oli vuonna 1980 semmoinen aika ikävä asia, kylmä sota ei ollut mitenkään kiva asia. Ja nämä tähtien sotaprojektit, siis projektit, aseprojektit, ei elokuvat, ne oli siinä vaiheessa hyvin kova keskustelun aiheena ja suurta hypeä. Ja myöhemmin sitten kävi todellisessa maailmassa sentään niin, että suurvallat saivat neuvoteltua. Siis silloin oli suurvaltoja, joilla oli atomiaseita ja pelättiin, että koska tahansa ne paukauttaa koko planeetan paskaksi. Myöhemmin sitten suurvallat sai sovittua sen, että okei, vähennetään vähän näitä ydinaseita ja sovitaan, että ei rakenneta tällaisia ydinasesuojakilpiä kuin yksi per maa. Mutta tässä pelissä sitten todellakin nähdään se tilanne sellaisena kuin se olisi voinut pahimmillaan olla. Missä Command? Alpha Base, Delta Base, Omega Base. Omega Base, se kuulostaa mun paikalta. Pelissä on kolme ohjusasemaa, josta lauvotaan ohjuksia, kunnon ydinkärkiohjuksia, puolustus, hyviä puolustavia rauhan ydinkärkiohjuksia taivaalle. Jokainen nappi vastaa yhtä laukaisualusta. Jos sä painat Alpha Basein nappia, niin Alpha Base laukaisee ohjuksen ilman. Ja se menee minnekä tällä ihanalla trackballilla, vaan kursori vietän. Tässä pelissä ei ollut mitään perinteistä ohjainta, vaan tällainen valtava pallo, mitä pyöriteltiin, millä se tähtäin liikuskeli pitkin poikin. Sai heittyä tosi nopeastikin, sai heittyä hitaastikin. Hyvin tarkka ja erilainen ohjaustapa. Mitä teillä on ajatuksia pelistä? Peli, jota on emuloitu paljon, mutta tietysti ei hirveän hyvin tuloksiin, koska trackball on vähän haasteellinen toteuttaa millään muulla keinoilla. Ja peli, jota mä oon aina halunnut koittaa kolikkopelinä, koska se on mennyt muuta aikanaan ohi. Mutta tässä se nyt on. Et ole koskaan pelannut tätä? En kolikkopelinä. Ai jumakautta. Entäs Fry? No, mullakin on ollut semmoinen, että en ole koskaan pelannut tätä niin kuin tämmöisessä muodossa. Tietenkin kaiken näköisiä klooneja löytyy nettiväärällään, mutta en ole tätä pelannut kyllä. Tämä oli myös klassinen siinä mielessä, että tästä tehtiin Atari 2600-versio, mikä oli tietysti firman omaa tuotantoa, Atarin kolikkopeli, Atarin pelikonsoli. Atari teki oman version omasta pelistään omalle konsolilleen, ja Atari 2600 oli semmoinen pikkusen vaatimattoman puoleinen vehje nykyään. Mutta hei, voitteko kuvitella, että se peli myi Atarilla aika jumalattomia määriä? Voin kuvitella. Että tartutaan peliin ja katsotaan, miten teiltä pojilta tämä homma sujuu. Liian aikainen laukaisu. Ooh.
Yhtään kaupunkia ei tuhoutunut vielä. Yksi ohjustuskin kohta lähti, mut sen saa takaisin. Tää on siinä mielessä realistinen. Mikä tappaja satelliitti, mikä siellä? Sepä juuri. Joo. Siinä mielessä tämmönen karun realistinen simulaatio, että häviää aina. Tätä pidettiin, jotkut piti, ai nyt tuhoutui Los Angeles. Ja New York. Ja New York, voi ei. Los ja New York. Ja siinä jotkut pitivät tätä hirvittävän sodan lietsonta pelinä, että kauheeta. Ja toiset, kyllähän me taas tiedetään, että tämä on tämmöinen kaikkea muuta kuin sodan lietsoa peli, koska tässä häviää aina ja kaikki kuolee lopulta. Onko se kovin semmoista, että sota on ihana juttu, että kaikki kuolee myös itse? Ja siinä se on. Ei ole vielä ydintuho. Niin, tämä on siinä mielessä nyt realistinen, että loppujen lopuksi se sotilaat siellä bunkkerissa elää siinä vaiheessa vielä, kun kaikki siviilit on kuolleet maan päältä. Onnea Miikka, sä oot nyt siellä vähän Fallout-elämässä bunkkerissa ja sulla on ruokaa 8 vuodeksi. No niin. Tuntuuko hyvältä? Kyllä. Hyvä fiilis. Mm. Ainoa tämmönen voittava veto olisi olla pelaamatta. Do you want to play a game? Mikä logo? War Games. Mm. No, tää on taas niitä juttuja, että Jonnet ei muista. Jonnet ei ole koskaan kuulletkaan. Jonnet ei ole syntyneet. Vois olla aika söpö kyllä tuo satelliitti. Vähän liian söpö tommoseksi pahaksi jutuksi. Olisi kyllä aika söpöä jollekin Jonne Laumalle näyttää Wargames, pakottaa ne katsomaan se loppuun ja sitten, että paljonko ne tajuaa sitä teknologiasta mitään siinä. Huhhuh, hektinen peli. Ensimmäinen kerta missile commandia, miltä tuntui? Vaikealta, hyvin vaikealta. Mikä oli vaikeeta? No, näiden ohjusten rajallisuus on aika tällainen. Muuten niitä voisi räiskeä tällaisen puolustus. Periaatteessa tämmöisen puolustusräjähdyksen tämmöisen kokonaisen, niin voi laittaa siihen mitään. Ei voi tehdä sillain. Melkein joku olisi ottanut tämän huomioon ja suunnitellut tämän näin. Mut mitäs tykkäsit muuten? Joo, se on todella jees oli. Toi trackpad tuo siihen semmosen omalaisen fiiliksen, mitä niissä emuloidusversioissa ei vaan ole.
Joo. Tämmönen kotiinkin siis. Joku päivä. Joululahjaksi vinkki ilmoitettu. Kyllä. Mitäs pisteitä? Laittaisin siihen 3.5. Mä pistän taas 4. Jukka. Tämä on vaikka se synkkyydessä on semmonen 5 goottipisteen peli, mutta kyllä tää on semmonen, jos ottaa, aina 4.5. Silleen ihan pistepisteitä. Tässä on tää karu meininki, hieno toteutus, erinomainen kontrollimenetelmä ja vielä se, että 3 firenappia ja trackball, mitä pyöritellään, niin kaikki nämä luo tästä kulikkopelin versiosta sen ainutlaatuisen, uniikin, parhaan versio. Kaikki muut on halpoja kopioita. Näin on.